Мы хотим подарить вот такую куколку Виоле. Это русский традиционный оберег, куколка счастья. Но меня сам кенгелю кохтажеси кидоксен, это те зайвы тут сун танне. Мута таста, да, ему большое спасибо. Кидоксен, это кодку баста. Я Антон Вилл, дамесен нукеми, шо питка летти. Я тут так же касвата. Да? No niin, tämä ryhmä on tullut tuolta Viipurin piiristä ja heillä on oma maatila. Perhe on, tämä on perhe folklooriryhmä. Äiti johtaa, Galina Nikolaevna johtaa tätä tälle porukalle. Äiti, siinä on jo lapsenlapsikin olemassa. Ja he pitävät oma maatila. Heillä on oma siellä karja ja lampaita ja hevonen ja kaikki valmistavat ja kasvattavat siellä omalla maatilalla. Tosi hieno juttu. Joten tänään tämä on ihan musikaalinen koko perhe tässä. Nyt he käyvät meille esiintymään. Kiitos.